Moikka. Saatiin tänne meidän näyttelyyn vieraaksi Best Parkin toimitusjohtaja Riikka Keppola. Ja nyt olisi tarkoitus jutella tämmöisestä uudesta palvelusta kuin Best Camp. Löytyy bestcamp.com osoitteesta. Tervetuloa, Riikka. Kiitos, Tuomas. Ja moikka kaikille. Kerro lyhyesti, että mikä tämä Best Camp nyt oikein on? Joo. Elikkä Best Camp on meille aika uusi juttu. Meillähän on noin Best Park -matkaparkit ja siellä me ollaan toimittu jo pidempään. Mutta viime kesänä me pilotoitiin Best Camp-niminen varausalusta. Varausalustalla on leirintäalueita. Joo. Asiakkaat pystyy, tai matkustajat pystyy sieltä saitilta hakemaan sijainnin perusteella Suomesta leirintäalueita ja sitten myöskin niinku tekemään sen varauksen ja maksamaan sen varauksen netissä. Sivustolta tietysti löytyy leirintäalueiden kuvaus ja mitä mukavuuksia, mitä palveluita sieltä löytyy sieltä alueelta. Että tavallaan niinku, ei nyt ihan vielä olla samalla tasolla Booking.comin tai Airbnbin kanssa, mutta idea on niinku sama. Niin. Että kootaan yhdelle alustalle kattava valikoima erityyppisiä leirintäalueita ja matkaparkkeja, joista asiakas voi sitten omien tarpeiden ja preferenssien mukaan valita ja varata sen majoituksensa. Joo. Tulin itse tähän bestcamp.com-sivustolle ja täällä on tosiaan mahdollisuus valita se, että mihin haluaa leiriytyä, milloin tulee, milloin lähtee. Mikä tässä on hyöty, että pystyy tavallaan etukäteen tekemään nämä varaukset? No, se hyöty on justiinsa se, että etenkin sesongilla leiriytymiseen saattaa liittyä aika paljonkin epävarmuutta, kun se ennakkovarausmahdollisuus on tällä hetkellä niin harvalla leirintäalueella. Ja kovin moni ei halua ajaa tosi pitkää matkaa, vaan kuullakseen sit perillä, että hei, ei tää loukkaa sulle tilaa. Ja sit pitää mahdollisesti lasten kanssa tai lemmikkien kanssa alkaa illalla myöhään miettimään, että no mitäs nyt sitten tehdään, että mihin me päästään oikeasti niin kuin turvallisesti ja luvallisesti yöksi palveluiden äärelle. Niin, niin Best Campin kautta varatessa, niin tota riskiä ei oo, koska sulla on se varma paikka, sä oot jo maksanutkin sen etukäteen. Että voit rauhassa saapua alueelle ilman mitään stressiä. Se tekee oikeastaan sit reissaamisesta stressittömämpää. Niin just. Miten näet, että ketkä on tälle niin kuin parasta kohderyhmää? Kenelle tämä sopii tämä palvelu? Joo. No ehkä niille, jotka haluaa poistaa sitä epävarmuutta siitä matkasta, mutta myöskin sen tyyppisille matkaajille, ehkä uusille harrastajille, kokeilijoille, jotka yleensäkin on tottunut varamaan reissun kuin reissun netissä. Et jos me lähdetään vaikka ulkomaille, me buukataan lennot etukäteen, me varataan useimmiten myöskin se meidän hotelli tai hostelli tai bed and breakfast etukäteen. Et niinku muilla majoitussegmenteillä se ennakkovaraaminen on jo oikeastaan se niinku normitoimintatapa. Joo. Leirintämatkailus ei vielä niinkään, mutta me nähdään, että leirintämatkailu on nyt tosi suuressa murroksessa ja se johtuu oikeasti siitä, että karavaanarit, uudet harrastajat, kokeilijat haluaa sen valinnan varan. Niin just. Haluaa sen mahdollisuuden, että jos haluaa buukkaa etukäteen, niin sen voi tehdä. Joo. Eli tämä periaatteessa mahdollistaa vaikkapa ennen lomareissua, että tekee vaikka reittisuunnitelman, varaa etukäteen paikat. Miten sitten, jos kesken reissua vaikka tulee muutoksia, että tietääkin, että löytyy hyvä paikka, jossa viihdytään, on hyvä ilma, lapset tykkää olla, niin jos halutaan venyttää ja muuttaa sitä suunnitelmaa, niin miten tämä toimii siinä kohtaa? Se toimii. Leirintäalueilla on erityyppisiä peruutusehtoja ja sitten niiden puitteissa totta kai varauksen pystyy perumaan tai sitä niin pystyy just muuttamaan. Et meillähän kaikki tapahtuu siellä bestcamp.com-sivustolla, mutta totta kai meillä on 24/7 asiakaspalvelu saatavilla, että jos tulee jotakin kysyttävää, plus tietenkin myös leirintäalueiden yhteystiedot sitten on saatavilla, niin saatavilla, että jos pitää suoraan alueelle vaikka soittaa. Että vaikka joustoa on silti, vaikka se varaus tehdäänkin ennakkoon. Niin just. Miten vielä voisin lopuksi sulta kysyä, että tämä on nyt startannut tämä palvelu. Kyllä. Sieltä on mahdollisuus jo tosi moneen paikkaan tehdä varauksia. Miten näet tulevaisuuden Best Campiin? Joo. Eli me lanseerattiin viime kesänä just ennen juhannusta ja meillä oli 32 aluetta mukana tässä pilotissa.
testattiin alusta toimivaksi ja heiltä saadun palautteen perusteella sitten kehitettiin eteenpäin, samoin kuin sitten varaajilta saadun palautteen mukaisesti. Ja nyt keväällä lisätään sitten uusia alueita kovaa vauhtia sivustolle. Ja tavoitteena on se, että kun sesonkin nyt starttaa, niin meillä olisi sitten huomattavasti kattavampi tarjonta jo siellä Best Campissä, niin että mihin tahansa päin Suomeen sitä onkaan lähdössä sitten reissuun, niin sieltä kämpistä löytyisi joku hyvä vaihtoehto yöpymiseen. Okei, hyvä. Hei, kiitos Riikka. Kiitos. Ja käykäähän osoitteessa www.bestcamp.com ja käykää tutustumassa palveluun. Ja nauttikaa näyttelystä. Kiitos munkin puolestani ja kiitos Tuomas. Kiitos.